Ohi menee Pospisille kiekkoon. Nyt pääsee ensimmäistä kertaa Saipa myöskin kiekon kanssa pelaamaan hyökkäysalueella. Nyt siellä menettää Rundblad mailansa. Pospisille pelaa viivaana Koskiranta. Uudestaan Pospisille maalin eteen. Maalahti! Ja Kalle Maalahti ratkaisee tämän ottelun. Kiko Pospisille siirtää maalin eteen. Ja 2.34 ottelun jatkoaikaa jää jäljelle, kun Kalle Maalahti vie tämän ottelun Saipalle ja Maalahti lähtee pystyyn. Maalahti, joka on yhden maalin tällä kaudella tehnyt, teki sen jatkoajalla ja niin tekee nytkin! Kalle Maalahti ratkaisee tämän pelin, kun jatkoaikaan on pelattu 17 sekuntia. Ja kun Kalle Maalahti ratkaisi jatkoajalla silloin Raksilassa, niin nyt hän tekee kaudena toisen maalinsa. Ja totta kai Kölli katkaisee 15 otteluna maalittomana putkensa painamalla voittomaalin. Kohtalaisen erikoinen tilanne käynnissä hetken aikaa, kun sitten Maalahti nostaa ylivoimalla pelaavan Saipan hyökkäystä. Hyvä veto, paluukiekko, Maalahti on rusikoimassa. Joonas Odén on siinä myös paikalla sen jälkeen, kun sieltä Olavi Vauhkonen laukoo laidalta ja Saipa iskee Lappeenrannan illan avausmaalin. Kalle Maalahti on reboundissa nälkäisenä paikalla ja Saipa siirtyy 1-0 johtoon ylivoimaosumalla. Maalahti nostaa ensin itse, Vauhkonen laukoo. Millä ne ensi kiekko tippuu ja sitten paluukiekossa terävimmin oli Viitasalo paikalla. Saipa voittaa YV-aloituksen ja tässä maalintekijä Viitasalo pelaa maalin taakse ja Kalapudas lähtee sieltä rakentamaan YV-peliä. Viivan kautta ja sieltä kiekko reppuun! Viiva kuti ja kiekko, onko vielä ohjaus vai meneekö Maalahden kuti suoraan sisään? Saipa joka tapauksessa tarvitsee vain 11 ylivoimasekuntia hankkiutuessaan 4-1 johtoasemaan. Kalle Maalahti maalin tekijänä. Viivalta rannekuti lähtee ja se pääsee uimaan Jypin maaliin. Aloitus voitto Saipalle. Maalin takaa Antti Kalapuras pelaa kiekon viivalla. Då är Mattsson in i spel igen. HV fulltaligt. Malakti! Malakti!